Muutama vuosi sitten olin eskarilaisten kevätjuhlassa pitämässä ilon puhetta. Minulla oli mukanani kaksi reppua. Pienempi ja suurempi. Pienemmässä repussa oli tavaroita, joita aikuiset ja lapset tarvitsevat kesäisin. Uikkarit, sateenvarjo sateisten päivien varalle, laastariakin, aurinkolasit ja vielä hyttysmyrkkyä. Isommassa repussa sanoin, että siellä on jotakin sellaista, mitä ei voi nähdä. Eräs pieni tyttö nosti kätensä ja viittasi. Hei Elina pappi, mä tiedän mitä siellä on. Siellä on näkymätöntä Jumalan rakkautta, jota kaikki tarvitsevat. Meiltä aikuiselta loksahti suu auki. Se pieni tyttö tyhjensi koko pajatson. Enkä minä voinut sanoa siihen muuta kuin aamen. Ja pyytää vieressä istuvalta äidiltä nenäliinaa. Sitä samaa minä haluan toivottaa sinulle. Näkymätöntä Jumalan rakkautta, jota me kaikki tarvitsemme. Hyvää kesää!